Ai onks se joku? Joo, mä kuulen. Oot sä teltas? Ei, mä oon tässä pellin takaa. Se kuuli mut. Osuin. Ammuin sitä kerran. Huono sapes. Osuin. Niitä on 2. Patruunat! Auta. Mullakin on lipas. Ei vittu, mulla on 2 heavy bleedia. Mulla on 1 vaan. Yksi vielä. Siellä se on vittu. Mä pakko hoitaa mun heavy bleed. Mä vaan suojan. Ei vittu, se näki mut jostain ampunut. Ei vittu. Helvetin vittu. Siellä on vielä 1 kaveri vissiin. Joo. Joo, sit sillä oli 1 kaveri semmonen sinikkä. No vittu, niitä oli 3. Mä ammuin 1. Oliko niitä 3? Oli.